Yksi mun lempiharrastuksista on selvittää, mitä kaikkea muuta siistiä kirjasto tarjoaa kuin kirjoja. Ja tällä kertaa mä ajattelin, että voitaisiin testata kirjaston suoratoistopalvelu ja järjestää semmonen leffa-iltaspektaakkeli. Mulla on projektori, sitten mulla on 2 verhoa. Jos tuo aurinko ei laske, niin sitten meillä on ehkä ongelma, me ei nähdä mitään. Mutta pitäisi Chromecastin kautta pystyä siis pistämään kirjaston palvelusta leffa pyörimään. Mutta meillä on vielä tunti aikaa toivoa, että tuo aurinko laskee ennen kuin vieraat tulee. Tää on niinku kuuma laatikko tää kämppä, jos laittaa noi verhot kiinni. Mä oon täällä nyt sitten ovet auki. Toivotaan, että ei ole ihan tukahduttavaa sitten, kun päästään aloittamaan. Mutta mä siivoilen tässä vähän ja sitten katsotaan mitä evästä me keksitään. Mulla on täällä parinlaisia sipsejä. Mikropopcorni, mansikka, raparperi, vettä. Parhain low effort tapa viihdyttää vieraita on tehdä semmoset juomat, missä on jäitä ja pilli. Nyt voitaisiin testata, että auttaako tää auringonlasku yhtään tuohon kirkkausongelmaan. Voin sanoa, että tää on 1 000 000 kertaa parempi kuin se oli aikaisemmin. Toivo elää. Tämä kirjaston suoratoistopalvelu toimii sillä tavalla, että sun paikallisella kirjastolla on tietty määrä leffoja, mitä sä voit lainata kuussa. Nyt sillä niin siis vuoden sisään lisätty ihan tosi paljon kaikkea uutta ja hienoa. Sitten mä kutsuin 2 mun kaveria katsomaan tätä elokuvaspektaakkelia. Julian ja Marikan. Ja tässäpä näette sitten, että kuinka tähän jännitykseen valmistauduttiin. Kamerat pyörii. Tää on suuri ja historiallinen päätös. On niin paljon valinnanvaraa, että ehkä mä leikin, että tää on joulu ja syön juonteita. Onks tää joku ruotsala? Jostain syystä vaikka mä en olisi painanut mistään. Oletteko valmiita? Joo. Tämä leffa, mikä me katsottiin, on siis tämmönen, minkä mä oon halunnut nähdä jo vuodesta 2024, kun mä olin Vaihossa Hollannissa ja sitten mä näin leffateatterissa mainoksen tästä. Tämä tosiaan perustuu sellaiseen vuonna 1924 Nobel-palkittuun Talon poikia -romaaniin. Ja tämä leffa on tehty silleen, että tässä on siis taidemaalarit maalannut frame by frame ja tehnyt animaation näistä maalauksista. Siinä on ollut yli 100 maalaajaa ja 4 vuotta, kunhan siinä oli se produktioaika. Mutta siis kiinnosti heti mainoksesta lähtien, niin nyt se löytyy kirjaston suoratoistopalvelusta. Tässäpä näette, miten meidän leffailta sitten meni. Ruuat on syöty reippaasti. On. Viinirypäleitä kyllä vähän jäi nyt. Vitamiinisaanti kärsii. MP. Oli kyllä jännittävä. Dramaattinen. Oli, karu. Ja hienosti tehty. Kyllä. Oli panostettu selkeästi. Tuletteko jatkossa kirjastoelokuviin? Ehdottomasti. Kyllä. Ollaanko tässä tämmönen? Kirjaston elokuvapalvelu 5/5. Suosittelen. Mutta älkää varatko niitä elokuvia, mitä haluan, koska sit mä en voi katsoa niitä. En henkilökohtaisesti itse tunne Jeesusta, niin en voi tietää, voinko mainostaa häntä. Mutta pidän tästä viestistä. Lord and Job. Heippa!